se kerran lopussa maahan. Kyllä se vauhti tuntuu siinä kyydissä, että se heiluu. No niin. Heiluu, joo. Hei, nyt tulee maahan. Ja onko sä pistää ihan? Näettehän kun se... Niin, mutta onko se toi sitten, millä meidän matakaan? Tällä on vasta sille puolella. Mä näyttäisin, että sinulla oli! Mikä tuossa pysähtyä se äsken? Äijä.